Siis kyllä toi niinku tollanen artistin tulonmuodostus on jotenkin mennyt ihan ympäri tai silleen, että pitää myydä kaikkea muuta kuin, tai levyt ei myy, niin sitten pitää myydä kaikkea muuta. Mutta sitten taas toisaalta mun mielestä sit taas se, että levyt ei myy, niin se on silleen, jos ajatellaan, niin että eletään tätä 2015 vuotta, ja että kyllähän niin kuin silleen CD-levy, se on niin kuin muovipala, mikä maksoi 20 yli, missä ei ollut oikeastaan niin kuin minkäännäköistä sellaista niin kuin arvoa sinänsä. Jos verrataan vaikka vinyylilevyä tai silleen, että siinä on se kansitaide on iso ja saadaan tehtyä komeita juttuja, mistä joku saa oikeasti tehtyä vaikka julisteen himaa tai jotain. Mutta mä oon ihan tyytyväinen, että se CD-levy on hävinnyt ja sitä kautta myöskin ehkä toi musa-ala ansaitsikin semmoisen pienen tölväyksen jotenkin. Musta tuntuu, että siellä oli, pitää olla varovainen näissä sanoissa, mutta musta tuntuu, että siellä oli vähän sellaista niin kuin, laiskuutta. Et nyt se on ihan hyvä, että sen tuli vähän, että levyt ei myy ja nyt bändit joutuu oikeasti vähän skarppaamaan. Ja sitten siinä on vähän sellaista, että tiettyä niin kuin darwinismia, että jos bändi on hyvä ja se soittaa livenä hyvin ja niillä on oikeasti sanottavaa ja se on niin kuin sellaisen kilpailuun kestävä, niin sitten se varmaan pysyy niin kuin pinnalla ja niillä riittää duunia. Mutta jos siinä on vähän sellaista löysää eikä se oikein fokusoitunut eikä oikein tiedä, että kenelle sitä tehdään ja mikä on se, mitä sanotaan ja live on mitä sattuu, niin sitten mun mielestä se ansaitseekin jotenkin kuihtua pois. Tai silleen, niin kuin, että kaikki kukat kukkii tietenkin, mut se, että toi on niin kuin musiikkibisnes ja bisneksessä pitää olla jotenkin tulla esiin tai olla niin kuin parempi kuin muut.